Tänään Lasten Uutiset lähtee tutkimusmatkalle Suomen vanhimpaan kirjastoon. Käymme myös osallistumassa hyväntekeväisyyskeräykseen sekä pelaamassa lentopalloa. Helsingin Senaatintorin kupeessa sijaitsevalla kansalliskirjastolla on tärkeä tehtävä. Suomen laissa sanotaan, että kirjaston pitää tallentaa kaikki, mitä Suomessa julkaistaan. Sohvi ja Leimu käyvät selvittämässä, miten se onnistuu. Tänään ollaan kansalliskirjastolla. Lähdetään katsoa sisälle, mitä täältä löytyy. Kuinka vanhoja teoksia täällä niin kuin on? No meillä on tosi vanhoja. Meillä on ihan niin kuin ennen ajalaskua alkua. Meiltä löytyy jotain, mutta ne on tommosia pieniä fragmentteja. Meidän vanhin kirja on 1100-luvulta. Oho. Sitten mitäs kaikkea täältä löytyy? No, hirveästi kaikkea. Mutta ehkä semmoinen tärkein, mitä meillä on täällä, on kaikki Suomessa julkaistu teokset. Meillä on kaikki lehdet, meillä on kaikki kirjat ja melkein kaikki musiikki. No, miten nettiä tallennetaan? Nettiä tallennetaan tämmöisenä niin kuin tavallaan haravointina. Eli me mietitään semmoisia aiheita, mitä me tallennetaan. Me ihan imuroidaan suoraan YouTubesta, Instagramista, Twitteristä dataa. Onko täällä vaan sellaisia vanhoja kirjoja vai onko täällä myös niinku ihan vaikka uusia lastenkirjoja tai jotain sellaista? Kaikki tulee meille. Ihan kaikki. Meillä on tilat tuolla alhaalla, mihin ajetaan kuorma-autoilla meille kirjoja. Mehän siis mitataan kaikki metreinä. No meillä on nyt 115 kilometriä kirjoja. Oho. Ja se on noin 3 miljoonaa kirjaa. Ja sitten meillä on noin 3 miljoonaa muuta julkaisua. Täältä rupeaa löytymään jo juhlista kuvia ja sitten se löytyy tosiaan. Mitä kaikkea täällä voi tehdä? Lukea kirjoja vapaasti. Tää on kirjasto siinä kuin muutkin. Mutta se mitä pitää sanoa, että esimerkiksi tämä kansalliskokoelma, mistä mä puhuin, se on niin tärkeä. Siihen pääsee käsiksi vaan täällä talossa. Pari viikkoa sitten kysyimme viikon kysymyksessä hyväntekeväisyydestä. Suurin osa teistä on jollain tapaa osallistunut hyväntekeväisyyteen. Seuraavaksi mennään tapaamaan espoolaisen Martin Kallion koulun oppilaita. Kouluvuoden alussa he ottivat ilon irti hyvästä mustikkasadosta ja keräsivät huimat 25 litraa mustikoita koulun pakastimeen. Nyt he pääsivät osallistumaan nälkäpäiväkeräykseen mustikoiden avulla. Teillä on täällä Martin Kallion koululla tänään vähän erikoinen päivä. Mitäs täällä tapahtuu tänään? No, täällä on nälkäpäiväkeräys, eli me ollaan kerätty mustikoita ja me tehdään tällaista mustikkaunelmaa, jota myydään täällä koulussa oppilaille. Mistä tässä nälkäpäivätempauksessa on kyse? No, nälkäpäivätempaus on Suomen Punaisen Ristin varankeruukampanja, jossa me hankitaan niin sanotusti ennalta sitomattomia varoja ihmisten auttamiseksi kotimaassa ja ulkomailla. Tuntuu hyvältä päästä auttamaan muita niissä vaikeissa tilanteissa, missä joku on. Minkälaisia odotuksia teillä on tälle päivälle? No, että mahdollisimman moni oppilas tulisi sieltä ostamaan ja myös lahjoittaisi enemmän kuin vain 100 euron siihen pottiin. Se on todella tärkeä asia. No, että kaikilla olisi ainakin hauskaa ja se mustikkaunelma maistuisi hyvältä. Että se mustikkaunelma myisi hyvin. Että saataisiin paljon tuottaa sillä mustikkaunelmalla. Me käytiin silleen mun kaverin eli ehdokkaan kanssa keräämään niitä lipaskeräyksiä luokista. Ja oli paljon silleen antajia myös ala-asteelta, myös yläasteelta, niin se oli mun mielestä hyvää. Nämä rahat, mitkä me kerätään nälkäpäiväkeräyksessä ja niin kuin nämä Martin Kallion koulun oppilaatkin kerää rahaa, niin ne menee katastrofirahastoon. Ja katastrofirahasto on semmoinen rahasto, jossa Suomen Punainen Risti voi auttaa
ihmisiä, jotka joutuu onnettomuuteen tai apua tarvitsee, niin että meillä on sitä rahaa jo etukäteen heidän auttamisekseen, että me voidaan avaluttaa se avustustyö saman tien silloin, kun onnettomuus tapahtuu. Pakistanissa tulvaoperaation tukena pyritään auttamaan Afrikan nälkää näkeviä. Kotimaassa on autettu ihmisiä, jotka on vaikka menettänyt tulipalossa kotinsa. Ja ensimmäisen muutaman yön aikana, kun he joutuu saamaan vaatteet ja majoituksen itselleen ennen kuin saa rahaa muualta, niin katastrofirahastosta voidaan tukea myös tällaisissa tapauksissa. Olisiko teistä kiva joskus päästä tekemään tällaista hyväntekeväisyyttä myös niin kuin muuallekin kuin omille koulukavereille? Joo, todellakin olisi. Tosi ihana asia, kun saisi auttaa muita ihmisiä niin kuin samaan aikaan myös koulun ulkopuolella. Nyt lähdemme Järvenpäähän Bluesvolley-lentopallojoukkueen treeneihin kurkkaamaan, mistä lajissa on kyse. Missä me ollaan ja mitä me ollaan oikein tekemässä? No, me ollaan Järvenpään uimahallilla ja me ollaan lentopalloharkoissa. Aloitin lentopallon, koska ajattelin, että täällä olisi kivaa pelata peliä ja löytää uusia kavereita. No miten on onnistunut? Onko ollut kivaa pelata ja onko löytynyt uusia kavereita? On kyllä löytänyt tosi paljon kavereita ja on tosi mukava pelata. Lentopallo on lajina hyvä joukkueen laji, pallolaji kyseessä. Itse tykkään harrastaa lentopalloa. Mä oon harrastanut nyt 3 vuotta. Mä olin oikeastaan sen takia, että koulussa meillä tuli infoa siitä ja sit mä aloitin sen. Ja se oli tosi kivaa, kun on joukkuehenki niin hyvä ja sit pääsee tekemään yhdessä kavereiden kanssa ja sit saa tavallaan antaa kaikkensa. Ja... Te olette aika nuoria vielä, ootteko ehtinyt pelaamaan peleissä itse? Joo, et eniten ei ole ollut sille yksittäisiä pelejä, että on ollut tuhnauksia. Yleensä niissä on ollut niinku 3 peliä, että ollaan ainakin päästy pelaamaan. Miten siellä on mennyt? No tosi hyvin, ollaan hävitty, ollaan voitettu, mutta se ei ole tärkeintä, vaan hauskanpito. Mä tykkään siitä niin kuin joukkuehengestä, mitä meillä on joukkueessa ja sitä, miten niin kuin se ryhmädynamiikka siellä toimii. Ilmeisesti joukkuehenki tarkoittaa sitä, että siellä ei ihan naama irvessä, vaan pelata pisteiden perässä. Mitä kaikkea kuuluu hyvää joukkuehenkeä? No just se, että kannustetaan kaikkia, vaikka menisi pieleen ja otetaan aina uusi pallo ja tsempataan kaveria joka tilanteessa. Ja... Ei jäädä niihin palloihin takertumaan, että pidetään hyvä joukkuehenki siellä kentällä, vaikka oltaisikin häviöllä. Joukkueena pelataan kentällä ja joukkueena hävitään tai joukkueena voitetaan. Minkälaisia odotuksia näitä pelejä kohtaan? No odotan just sitä, että päästään joukkueena pelaamaan. Tältä näyttää, kun maakaasua pulppuaa rikkinäisestä putkesta merenpintaan. Itämerillä havaittiin maanantaina järistyksiä. Tämän jälkeen kummatkin Nord Stream-kaasuputket alkoivat vuotaa Ruotsin ja Tanskan lähellä. Putket ovat kuljettaneet muun muassa talojen lämmitykseen käytettävää maakaasua Venäjältä Saksaan. Venäjän epäilleen vaurioittaneen putkia tahallaan. Kaasuvuodosta ei ole varsinaista haittaa ihmisille, mutta maakaasu sisältää paljon ilmastoa lämmittävää metaania. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Ensi viikkoon. Moi moi!